Hei jengi, nyt ollaan jalkauduttu tänne Lappeenrantaan Korpimiesten vieraaksi Sako Shooting Centeriin, eli tultiin oppimaan parhailta. Kiitos kutsusta. Hei, ilo on meidän ja kunnia. Ja tänään meillä on vuorossa kolmen eri aselajin ammunta liikkuvaa kohteeseen, ja siitä varmaan tuutte näkemään lisää myöhemmin. Kai tää skabana otetaan. No helvetti. No niin, nyt on paukuteltu ja tilanne on käsittääkseni vielä toistaiseksi ratkaisematon tässä ammunnan jälkeen, että joudutaan varmaan ottaa loppupainit. Mutta oli hyvää paukuttamista ja tulokset oli kivoja. Montas kertaa te olette osallistuneet tuonne marssille kaiken kaikkiaan? No, tämä tuleva kertahan on nyt kuudes kerta. Et 5 kertaa on takana ja katsotaan miten tällä kerralla käy. Joo. Me ollaan sitten ihan niinku novisei niinku tällä reissulla, ja tietysti nyt tänne kun päästään tekijämiesten kanssa juttelemaan, niin olisiko teille heittää jotkut niinku viime hetken tipsit meille, että miten niinku hiottaa meidän kunto huippuunsa, että pärjätään näissä kapoissa? No varmaan nyt teillä on ilmeisesti tulossa vähän pitempi jotos tossa. Viimeistelytreeni, niin sen jälkeen ei enää kovin pitkiä lenkkejä. Et rupeatte lyhentää. Ja sillä se nousee se kunto. Okei. Okay. Onko jotain muuta, mitä pitäisi huomioida? No varusteet pitäisi alkaa olla kunnossa tässä kohtaa. Toivottavasti kengät on valittu jo. Kengät on valittu. Nännit kannattaa teivata. Haavateippi on siihen hyvä. Joo. Kuulitte sitten, päästään teippaan nänne. Yes. Yes. Ja jos on yläkarvatusta, niin se kannattaa ajaa. Se teippi ei muuten kestä. Joo. Kaikista tärkeiten marssilla on semmoinen hyvä henki. Joo. Joo. Välillä se on vähän kurjaa, mutta pääasiassa kivaa ja se on ihan porukasta kiinni. Joo. Kyllä. Ok. Siinä oli muillekin partioille vähän vinkkejä. Meillä oli täällä hyvät paukuttelut. Me painutaan nyt sitten tuonne maastotiedusteluun. Joutsen on Lappeenranta sektorille ja toivottavasti tulee hyvää räntäsadetta. Tsemppi. Hyvä reissu. Tsemppi. Ollaan maastotiedustelussa täällä. Mikä selvitti paikka tää nyt olikaan? Vesikkolassa. Joutseno Lappeenranta maastoissa. Tää on tämmönen hyvä kevätkeli täällä. Kaiken kaikkiaan sen verran alkaa jo aurinko paistaa, että pitää laittaa tykit pois jalasta. Ja lunta riittää ja toivotaan, että tämä nyt pikkusen olisi vähemmän sitten, kun varsinainen skaba on käsillä. Ja meillä on tämän päivän agenda, että kello on nyt noin 9, ollaan tässä pari tuntia jo talsittu. Ja vedetään koko päivä liikkeessä ja kierrellään tämä toiminta-aluetta ristiin rastiin, että käydään tekemään muutamat kohdekätköt ja jekut tänne. Niin päästään sitten jallittamaan etenkin korpimiehiä. Mutta aika hyvin tässä varusteet ja miehet toimii, niin eikö tästä hyvä reissu tuu, että päivitellään myöhemmin lisää. Hei jengi! Moro jengi! Tänään oli kiva päivä. Raapastiin semmonen kevyet 45 kilsaa. Ja sit päädyttiin tähän Joutsenon ja Lappeenrannan välille tämmöselle kivalle pikkulaavulle vähän lämmittelemään, koska Suomen kevät on melkein yhtä kylmä kuin Suomen kesä. Mitäs huomenna? Huomenna olisi vielä semmonen 16 kilometrin pikamarssi Lappeenrantaa. Aamu 6 herätys ja eilen kun saavuttiin pelipaikoille, niin meni varmaan 12 yöllä. Kahteen yöllä. Varmaan semmoinen 6 kilometriä riipastiin siihen yhden pikkutunneilla. Mut sellaista. Hyviä hommia ja huomenna jatketaan.